Onko? Amen. Ja TV7:n katsojat, tervetuloa mukaan myöskin suoraan lähetykseen tänne Loimaan hirvihoviin. Eikö ole hyvä asia, että nämä juhlat ei vielä pääty tänään? Vaan ne jatkuu vielä huomenna ja huomenna myöskin TV7:n kautta. Kello 13 päästään suoraan lähetykseen, mutta jos et malta pysyä poissa, niin tule paikan päälle. Tai tulee Facebook-liven kautta jo kello 11. Kello 11 huomenna me rukoillaan yhdessä täällä. Ja kello 12 meillä on ylistystunti. Me ylistetään tunti Herraa täällä. Ja sitten kello 13 meillä on vielä päätöstilaisuus. Ja huomenna meillä on Jani Pellikka ja hänen bändinsä täällä johtamassa meitä ylistykseen ja palvontaan. Jere ansaitsee taas kyllä yhdet ekstra aplodit, koska hän palvelee joka setissä täällä. Tällaisia sotureita tarvitaan, jotka ei anna periksi, vaan ne taistelee loppuun asti. Ja palvelee vielä iloiten. Mä en ole kuullut Jeren koskaan valittava yhtään mistään. Ja tällaisia sotureita me tarvitaan. Ja mitä te sanotte tästä Janinasta? Tällaisia ylistejä tulee, kun ne rukoilee ja paastoa. Siinä on ihan saletti syy ja koko tiimi täällä on ollut huikea päivä ja se vielä jatkuu. Mutta tässä välissä me otetaan yksi todistus. Pasi Julkunen, tuu kertoa meille, miten sä löysit Jeesuksen tai miten Jeesus löysi sinut. Ja sitten me jatketaan tässä ylistyksen ja rukouksen ilmapiirissä eteenpäin. Terve minunkin puolestani. Tässä uskossa on kyse siitä, että luodaan läheinen suhde Jeesukseen. Ja mun kohdalla se oli semmoinen prosessi. Se onkin aika pitkä se prosessi ollut. Mun vanhemmat vei mua niin kuin ennen kouluikää uskovaiselle perhepäivähoitajalle. Hän kertoi mulle ja mun siskolle sitten Jeesuksesta, hyvästä paimenesta, jolla on hyvä tahto kaikkia ihmisiä kohtaan. Mä kävin myöskin pyhäkoulua, helluntaiseurakunnan pyhäkoulua sitten. Ja ne oli niinku tosi isoja asioita mun elämässä sitten. Sitten vuodet vieri ja 80-luvun alussa niin isä tuli uskoon Niilo Ylivainion kokouksissa ja mä huomasin, miten suuri vaikutus oli sitten täällä uskoon tulolla mun isän elämään. Ja hän jätti alkoholin ja perheen elämä muuttui niin kuin turvallisemmaksi. Oli helpompi elää siinä niin kuin, oli helpompi olla kotona, kun huomasi, että oli niin kuin rauhallisempaa ja ei ollut semmoista. Viina tuo kuitenkin kaiken näköistä semmoista levottomuutta ja sitä oli myöskin meidän kotona. Eli meidän koti on ollut ihan niin kuin normaali luterilainen koti, ettei ole mitään ihmeellistä niin kuin uskovaista taustaa, mutta että silloin tällöin käytiin jumalapalveluksia ja näin poispäin sitten. Ja no 81 vuonna sitten niin mä itse kävin Helsingissä jäähallissa oli yksi semmoinen konferenssi,
Ja mä koin, että mun olisi pitänyt siellä jo antaa elämä Jeesukselle. Ja mulla oli semmoinen kuoleman pelko sitten sen jälkeen, kun se tilaisuus oli niinku ollut. Ja niinku useamman kuukauden oli tämmöinen kuoleman pelko sitten. Mun isän luona oli, tai siis meillä kotona oli isän ystävä oli käymässä, yksi kertaa he olivat rukoilemassa yhdessä, ja jostain syystä tämä isän ystävä kysyi multa, että Pasi, haluaisitko tulla uskoon? Ja mä olin sitä asiaa niin kuin jo miettinyt, että mä olin valmista kauraa, ja mä vastasin myöntävästi, että kyllä mä haluan lähteä seuraamaan Jeesusta, ja siitä on nyt sitten aika monta kymmentä vuotta, että Jumala on ollut uskollinen, ja hän on pitänyt musta huolen. Hän on antanut mulle ihanan vaimon, joka on täällä tuolla noin, ja kaksi ihanaa poikaa. Ja hän on pitänyt tosiaan huolen joka hetki. Mä tiedän, että hän pitää myöskin loppuun asti huolen. Hän pitää, vaikka mun omat voimat niin kuin loppus, niin Jeesus pitää mun kädestä kiinni joka hetki. Mä haluan vielä yhden Raamatun paikan lukea täältä. Roomalaiskirjasta 8. luku ja jakeesta 38 ja 39. Sillä minä olen varma siitä, ettei kuolema, eikä elämä, ei enkelit, eikä henkivallat, ei nykyiset, eikä tulevaiset, ei voimat, ei korkeus, eikä syvyys, eikä mikään muu luotu voi meitä erottaa Jumalan rakkaudesta, joka on Kristuksessa Jeesuksessa meidän Herrassamme. Ja se mä oon kokenut, että kun mä oon niin paljon saanut itse kokea, mä oon saanut niin paljon kaikkia hyvää Jumalalta, niin miksi mä en anta sitä eteenpäin? Mä haluan niin kuin palvella myöskin siitä muita, että muutkin sais tulla tuntemaan Jeesuksen, koska se on parasta, mitä elämässä voi tapahtua. Aamen. Kiitos Pasi. Ja heti perään mä pyydän tänne lauteille toisen pienen todistuksen. Samppa Palo, tulepas kertomaan, mitä Herra on taas kerran vaihteeksi tehnyt teidän elämässä. Reippaasti vaan. Annetaan vähän rohkaisuaplodeja. Monitoimimies Samppa, ole hyvä. Joo, monitoimimies Samppa. Terve kaikille, joille ei tunne, niin tunnetaan tästä lähtien monitoimimiehenä. Aamen. Kiitos Jarno. Joo, Herra on hyvä ja se on aina hyvä. Mullahan on aikamoinen story, mitä mä oon elämästä selvinnyt ja täysin Jumalan armosta ylipäätään hengissä ja selvinnyt tähänkin päivään asti. Tässä on muutama vuoden tapahtunut elämässä aika hurjia muutoksia joka niin kuin elämän osa-alueella. On ollut parantumisia ja monen näköistä, sanotaanko näin, että parataan siihen sitten ehkä pidempi aika, että siinä voisi mennä tämä ilta, jos mä alkaisin kaikki kertomaan. Mutta tosissaan menneisyys on semmoinen, että en ole kovinkaan kuulijainen ollut tässä millekään yhteiskunnalle ja rikollisessa maailmassa pyörinyt ja vaikuttanut siellä. Mutta Herra pelasti sieltä kuoleman kautta mut ja sen jälkeen olen seurannut Herraa. Ja siinä on, kokee tarpeeksi asioita, niin alkaa ymmärtää armon merkityksen, mikä se on, ja se on niin kuin hyvinkin suuri. Mutta kerran mä oon kasteella käynyt ja mä oon uusi luomus myös, niin se kaikki vanha, mikä mulla on, niin se pitää myös olla pois ja mennyt. Ja tässä uskossa mä oon siitä asti ollut, kun kasteella on käynyt. Mulla oli taloudellisia vaikeuksia vaikka mitä ja pelkojakin kuinka paljon. Hain näitä taloudellisia ongelmia pois. Tuntui, että ei ne niin kuin mene minnekään eikä etene, kun jos sulla on rikosperäisiä velkoja tarpeeksi, niin niissä menee 10 vuotta, että ne vanhenee. Mutta uskossa kumminkin oli, että ei hitsi, että kyllä mä näistä vapaudun. Ja sieltä tuli eka oikeudelta päätös, että ei käy, ja sitten mä sain hyvän asianajan, ja sitten se niitä lähti hoitamaan niitä mun asioita, ja kirjoittelin sinne vielä itse muutamat taaneloset, ja siunasin ne paperit, että Herran nimessä ne tulee vapautumaan näistä, ja tuli se oikeuden päivä siinä. Rukoilin kotona, että Herra, että anna viisaus niiden nähdä, että ketä näiden papereiden takaa täällä on, ja
että mä tuun vapautumaan niistä ja pystyn aloittamaan niin kuin myös siltä saralta puhtaalta pöydältä. Sieltä tuli iltapäivällä viesti, kun se oikeuden päätös oli tullut, ja sieltä oli seuraavasti sitten lausuttu, että olet vapautunut niistä kaikista veloista ja Suomen ennakkopäätöksellä. Elikkä siinä oli taas niistä elämän yksistä hetkistä, kun ihminen pystyy tiedätkö, romahtamaan ja itkee Herran hyvyyttä kotona, lattialla jopa. Niitä semmoisia hetkiä, kun niitä ei tule ikinä unohtamaan, että ne kantaa aina mukanansa. Mutta siinä oli vielä semmoinen, että jos joku vielä kyseenalaista, että voiko Herra tehdä näin, niin se todellakin voi tehdä. Hän antoi oman allekirjoituksen mulle siihen, että hän on sen tehnyt ja hänen armostaan ne on mennyt. Eli siellä oli ne viimeiset sataset oli 777 euroa siellä lopussa. No sitten kun tämä oli tapahtunut, niin mä olin muistanut Herralta, että mitä mä rukouksessa lupasin hänelle, että jos sä vapautat mut näistä kaikista talousongelmista ja veloista, en tule ikinä kantamaan omaisuutta mukanani, mitä omatunto sallii. Sitten mä hetken päästä ymmärsin, että ei vitsi, että tämä nyt tarkoittaa oikeasti sitä, että mun pitää nakata kaikki mun unelmat, tiedätkö sä, romukoppaa, koska ne ei ole oman tunnon mukaisia enää olla. No ei se auttanut tehdä niin, ja mä olin asialle kuulijainen, ja tein näin, ja toimin näin, ja paljon kylvännyt ja tehnyt hyvää, ja sillä saralla saanut myös sit hyvää satoakin korjata. Mutta Herra näki nämä mun unelmat, mitkä mä nakkasin sinne romukoppaan. Ja aikaisemmin elämässä mä olin juossut niiden perässä, niin nyt ei mun tarvinnut juosta, koska Herra on ne mulle sitten antanut yksitelle. Viimeisen asia, mitä Herra teki, niin hän siunasi meitä aika upealla talolla, missä oli ne kaikki merkit, mitä me oltiin kotona puhuttu joskus vuosia sitten, että jos joskus saisi semmoisen, että pitäisi olla asfaltti pihatiekseen vähän läpällä, että kivilattia ja näin poispäin. Herra puhui semmoiselle vanhemmalle pariskunnalle sitten. He muuttivat Kuusamoa asumaan ja heille jäi tänne talo tyhjille, että meidän tulisi muuttaa siihen talo sitten. Ja sitten me oltiin eka, että ei tämä käy ja ei pysty ottaa vastaan eikä pysty mitään muutakaan. Mutta he sitkeästi oli, että kyllä. Tämä tulee olla teidän talo. Sanoitte, että on myymässäkin sitä. Mutta ei meillä ole satoja tuhansia rahoja, ei me pystytä tämmöisiä niin kuin ostamaan. Sitten he oli, että no mitä te maksatte nyt, kun te asutte? No sitten mä sanoisin, että tyyli, että 500 euroa. No te pystytte sen samaan maksamaan myös heille. Ja vau, aika hienoa. No, Herra oli heille puhunut se, niin me saatiin myös nöyränä vastaanottaa se. Ja tämä on osoitus siitä, kun sä oot kuulijainen Herralle. Siitä ihan mitä sanassa sanotaan ja myös se, että mitä sä rukoilet, niin sä pidät ne. Niin silloin sä tulet oikeasti siunatuksi. Ja mä oon saanut elää niin kuin todella siunattua elämää. Mä oon saanut palvella Herraa piittaamatta siitä, että onko mulla taloudellisia murheita, koska mulle ei niitä ole ollut. Että se on niin uskomatonta, että mä saan joka aamu herätä ja kysytä, että mitä me tänään tehdään. Ja kertaakaan ei ole tullut esteenä se raha, ettenkö mä pystyisi toteuttamaan niitä asioita. Ja se on, niin kuin jos joku on, niin se on niin kuin suurta armoa. Ja se, mitä se menneisyys on kantanut ja tämä päivä, niin se on, niin kuin, se on vaan niin käsittämätöntä se muutos, mitä Herra pystyy tekemään ja lyhyessäkin ajassa. Kun sä oikeasti otat sen sydämeen, luet sen sana, et lue sitä pelkästään, vaan sä laitat sen käytäntöön. Meet tuolla, kerrot ja evankelisoit ja todistat Herrasta. Niin se on, niin kuin, se on parasta, mitä voi saada. Ja se, että se on loppupeleissä, me ei saada täältä mitään mukaan, vaan se on se henkinen perintö, mikä meille jää, kun me lähdetään taivaaseen. Ja sitä meidän tulee myös kerryttää, koska sit sinne on hyvä mennä katsomaan Jeesusta. Aamen. Olkaa kaikki suuresti siunattuja ja oikein hyvää juhannuksen jatkoa ja kaikkea hyvää. Halleluja. Aamen. Aamen. Mahtava, mitä Jumala on tehnyt Sampaa elämässä ja se on vasta alkusoittoa siitä, mitä on tulossa.
Sitten tosiaan se talo, missä he asuu sillä, voisiko sanoa, niin Irjalle ja Tapiolle terveisiä Kainuussa. Joo, on semmoinen, että jos Jumala tekee ihmeen jonkun sydämestä, haluaa vuokrata talon sellaisella hinnalla, joka ei ole siellä päinkään, mikä sen käypä arvo olisi, niin se on jo ihme, saatikka, että haluaa antaa semmoisen lahjan toiselle. Ja Jumala vaikuttaa näin meidän tahtomiseen ja tekemiseen, jos meillä on nöyrä mieli hänen edessään. Ja silloin me aletaankin palvella toinen toisiamme. Me ei olla vaan etsimässä omaa etua ja omia niin kuin, tavallaan maksimaalista itsellemme, vaan me halutaan palvella toinen toisiamme. Ja Lukaan evankeliumissa luvussa 8 kerrotaan siitä, että Jeesuksen seurassa oli tällaisia naisia opetuslapsina. Ja täällä sanotaan näin. Sen jälkeen Jeesus vaelsi kaupungista kaupunkiin ja kylästä kylään, saarnaten ja julistaen Jumalan valtakunnan evankeliumia. Hänen kanssaan olivat ne 12 ja muutamat naiset, jotka olivat vapautettu pahoista hengistä ja parannettu taudeista. Näitä olivat Maria, jota kutsuttiin Magdalan Mariaksi ja josta oli lähtenyt ulos 7 riivaajaa, Johanna ja Herodeksen taloudenhoitaja Kuusaksen vaimo ja Susanna sekä useita muita naisia, jotka palvelivat heitä varoillaan. He teki siis palveluksen työtä varoillaan, sillä mitä heillä oli. No minä en tiedä näiden naisten historiaa, että oliko heillä paljon vai vähän, mutta he palvelivat varoillaan. He laittoi Jeesuksen kukkaroon. Jeesuksella oli kukkaro, tiesitkö sen? Se oli Juudaksen hallussa. Jeesuksen kukkaro oli Juudaksen hallussa. Ja he palvelivat omilla varoillaan ja laittoivat tuohon Jeesuksen kukkaroon varoja. Jeesuskin joutui jossakin majoittumaan. Jeesuskin joutui syömään fyysistä ruokaa. Ja tuona aikana nämä kaikki makso. Ihan samalla tavalla kuin tänäkin päivänä. Meillä on jotenkin semmoinen outo käsitys, että Jeesus ei olisi maksanut ruuastaan. Tai hän ei olisi maksanut mistään asumisesta tai elämisen kuluista. Jos näin ei olisi, niin miksi Juudaksella pitäisi olla Jeesuksen kukkaro? Tai jos Jeesus ei koskaan söisi, niin miksi hän erikseen paastosi 40 päivää? Eikö niin? Hänhän olisi ollut paastolla koko elämänsä. Tai vähintään 3,5 vuotta. Ei, kyllä Jeesus eli ihmisenä, ihmisten keskellä, ihmisten lainalaisuuksien alla, taloudellisten myöskin. Hänen joukossaan oli näitä opetuslapsia, jotka palvelivat häntä varoillaan. Ja tänä päivänä Jumala kutsuu meitä palvelemaan Kristusta ja hänen ruumistaan meidän varoillamme. Toinen toisiamme, ihan niin kuin me tästä Sampa-esimerkistä kuultiin, tämä uskova pariskunta haluaa palvella sillä, että he voi antaa alennusta asunnosta, asunnon vuokrasta, vuokrata sen halvemmalla, mitä se kuuluisi vuokrata. Että he saa asua sellaisessa asunnossa, tarkkaan ottaen siitä unelmasta käsin, mistä he luopuvat Kristuksen tähden. Tai sitten kun tullaan tämän kaltaisiin tapahtumiin, miten sinä voit palvella tämmöistä tapahtumaa? Tai miksi sinun ehkä pitäisi palvella tämmöisen tapahtuman järjestämistä? No olisithan sinäkin voinut tämän tapahtuman järjestää. Ja olisithan sinäkin voinut ottaa sen taloudellisen riskin. Eikö niin? Mutta sun ei tarvinnut ottaa, kun meidän seurakunta päätti ottaa sen sun puolesta. Ja meidän seurakunta on halunnut palvella tätä nyt paikalla olevaa seurakuntaa ja siellä TV-ruudun ääressä olevaa seurakuntaa ottamalla taloudellisen riskin sinun puolesta. Ja palvella seurakuntaa ennen kaikkea hengellisillä lahjoilla. Miten me palvellaan hengellisillä lahjoilla? Mitä me ollaan täällä tehty tähän asti? Me ollaan julistettu Jumalan sanaa, joka rakentaa sinua, joka varustaa sinua, joka vahvistaa sinua. Me ollaan pyydetty tänne ylistäjät paikalle johdattamaan meidät Jumalan läsnäoloon. Missä me saamme muuttua minkälaiseksi? Kristuksen kaltaiseksi, sellaiseksi kuin hän on, koska hänen läsnäolonsa on täällä. Jonkun täytyy luoda nämä puitteet, että me voidaan tulla kohtaamaan Jumala ja rakentumaan yhteisestä uskosta. Me ollaan palveltu seurakuntana sinua ja sinun hengellisiä tarpeita. Olet sit paikan päällä tai siellä kotona. Ja me ollaan otettu mielellään tämä riski. Me ollaan otettu sen mielellään.
koska kaikkein tärkein on palvella Kristusta. Maksaa se, mitä maksaa. Ja sulla on mahdollisuus tässä hetkessä palvella sun varoilla Kristuksen ruumista, meidän seurakuntaa, että me voidaan maksaa nämä kaikki kulut täältä. Äskeinen lähetys, mikä me täältä tehtiin, katkesi 2 kertaa ukkosmyrskyn takia, joka oli meidän päällä. Vihollinen yrittää sekoittaa. Ilmavallat haluaa häiritä sitä, mitä Suomessa kuuluu tapahtua. Mutta mitä tapahtuu Raamatun mukaan niille, jotka Kristusta rakastaa? Kaikki kääntyy niiden parhaaksi, jotka Herraa rakastaa. Vaikka lähetys meni äsken poikki, juuri sillä hetkellä, kun olisi TV-katsojille pitänyt sanoa, että teillä on mahdollisuus tukea tätä TV-lähetystä. Todennäköisesti sinne ei kilahtanut euroakaan tilille. Mutta surraanko me sitä? Murehditaanko me sitä? Jumalalla on silti kaikki valta. Taivaassa ja maan päällä. Täyttää kaikki meidän taloudelliset tarpeet. Koska hän on hyvä. Koska hän on hyvä. Ja hän on uskollinen. Ja jos hän on antanut jonkun tehtävän meille, niin hän täyttää kaikki ne resurssit, mitkä me siihen tarvitaan. Hän on antanut meille ihanat vapaaehtoiset tänne palvelemaan. Monet ihmiset on tullut eri paikkakunnalta, soittanut tai laittanut viestin, että voinko palvella. Me ollaan rukoiltu ihmisiä, että ihmisiä tulisi palvelemaan. Eilen tänne tuli Helsingistä kaveri, joka ei ollut ilmoittautunut palvelemaan, mutta ollessaan täällä ilmoittautui palvelemaan ja on palvellut koko ajan täällä. Ihmiset on ollut alttiita Jumalan kutsulle. Kaikki osa-alueet, mitä täällä on, on vaatinut sen, että joku vastaa kyllä Jeesuksen kutsulle. Ja tänään me kysytään, mitä sinä vastaat Jeesukselle? Haluatko sinä palvella tänään varoillasi häntä? Vaikka mä sanoin, että me kerätään rakkauden lahja tämän tapahtuman kulujen kattamiseen, niin ennen kaikkea sillä rahalla sinä palvelet Kristusta ja hänen seurakuntaansa. Niin kuin nämä naiset tällä Raamatusta, he palvelivat Kristusta, me saadaan tänään palvella Kristusta. TVn katsojat, te voitte antaa teidän lahjanne soittamalla numeroon 06 00 101 77. Tuon puheluhinta on 12 euroa. Tai siinä on toinen puhelinnumero, joka on 06 00 101 70. Ja tuon puheluhinta on 20 euroa. Sitten siinä kuvaruudussa on myöskin tekstiviestiohjeet. Kirjoita viesti taivas numeroon 16499 ja sen viestihinta on 12 euroa. Tai muuten sama viesti, mutta perään 20 samaan numeroon, niin se on 20 euron tuki. Näet myös siinä kuvaruudussa tuon tilinumeron. Ja nämä juhannustapahtumat käsittelee viitettä 1724, eli kun laitat tilisiirron, niin käytä tuota viitettä 1724, niin silloin se ohjautuu näiden TV-tuotannon kulujen kattamiseen. Ja täällä paikan päällä meillä on käteisen keräjät, löytyy, käteiskeräjät lähtee tuosta kohta kiertämään, ja heillä on myöskin tilisiirtolomakkeita. Jos et halua kantaa tuota paperia mukana, niin löydät ne samat tiliyhteystiedot meidän nettisivulta elavatvirrat.fi. Ja sitten Pia vilkuttaa tuolla ovella, niin siellä voi käydä korttipäätteellä antamassa oman lahjan. Ja nyt me käydään kiittämään Herraa siitä, mitä hän on meille uskonut, ja siitä, mitä me saadaan erottaa hänelle takaisin meidän varoistamme, ja kuinka me voimme palvella häntä. Sitten me käydään ylistykseen tässä, ja Jantusen Mika, pastori, tulee johdattamaan meidän tämän tilaisuuden sitten päätökseen asti, ja siihen, mitä Herra tulee tänään tekemään. Isä, mä kiitän siitä, et mitä sä itse kullekin meille puhut tänään? Mitä me voidaan erottaa sinulle? Millä varoilla me voidaan palvella sinua ja sinun ruumistasi täällä maan päällä? Kiitos Herra, että sinulla on kullat ja hopeat. Ja sinä täytät kaikki meidän tarpeemme Kristuksessa Jeesuksessa sinun hyvän tahtosi mukaan. Ja kiitos Herra, että täytä jokaisen täällä paikalla olijan taloudelliset tarpeet myöskin. Niin kuin siellä TV-ruutujen äärellä olevat taloudelliset tarpeet. Kiitos Herra, että kaikkinainen puute se saa murtua meidän yltämme Jeesuksen nimessä. Sinä, joka kärsit puutetta, niin Jeesuksen nimessä mä rukoilen, että se puutteen vaikutus sun elämässä murtuu.
murtuu Jeesuksen nimessä. Susta voi tulla runsas kylvä ja sä saat saada myöskin suuren sadon. Jumalan kunniaksi, että meillä on aina runsaasti millä palvella Herraa ja tuottaa hänelle kunniaa. Ole siunattu Jeesuksen väkevässä ja voimallisessa nimessä ja kiitos lahjastasi. Amen. Janina ja kumppanit, olkaa hyvä. Sä olet yksin kaunis.
kaiken on tehnyt puolestani, sinua katselen, Jeesus. Luonas. Luonas on läsnä olossas, ikuisuus tässä ainiaan, sinua katselen, Jeesus. Sä olet yksin kaunis vain, hallelujaa. Annetaanko aplodit Jeesukselle? Kuinka moni teistä on ollut siunattu näistä ylistystanssioista? Minä ainakin olen ollut aivan mahtava. Miisu ja Ilona, mahtavaa työtä. Saanko Miisu kertoa, mitä sulla oli pari viikkoa sitten vielä? Miisu oli vielä 2 viikkoa sitten vakavasti sairaana tämän tilanteen takia, niin kuin kaikki tiedätte. Tuossa hän nyt on ja tanssi. Kiitos pastori Jarno Piipponen, että saan olla tässä yhdessä tekemässä teidän kanssa tätä juhannusjuhlaa. Ja haluan myös kiittää teitä, huomioida Herran palvelijat, ihana kun olette tullut tänne mukaan juhannusjuhlille. Hyvää juhannusta kaikille!
Oletko rukouksen hengessä tässä hetkessä? Onko sinun odotuksesi Jumalan puoleen? Onko sinun odotuksesi Jumalan puoleen? Tiedätkö, mikään ei ole itsestään selvää, vaan Herra odottaa meidän janoa ja nälkäämme. Kiitos, Herra, saamme jättää tämän hetken sinun käsiisi. Herra, me rakastamme sinua. Sinä olet meidän pelastuksemme lähde. Me kiitämme, Jeesus, sinua. Herra, nyt me rukoilemme, että tämä tila saisi olla häiriötön, rauhassa, Pyhän Hengen täyttämä. Jeesuksen Herruus saa olla koko tämän tilan yllä Jeesuksen nimessä. Aamen. Jarno eilen lähti alustamaan todella hienosti parantumisen aluetta ja käsitteli syyllisyyttä, sitä miten veri puhdistaa, sitä miten yksin armosta me saamme kokea näitä asioita. Hän sanoi, että lahjaksi olette saaneet, lahjaksi antakaa. Ja tälle perustukselle me nyt rakennamme. Onko sinulla Raamattu mukana? Jos ei, niin kännykkä on. Avataan sieltä Luukkaan evankeliumi 9. luku. Toivon, että seuraisit mukana Jumalan sanasta. Se on tärkeää. 9. luku Luukkaasta ja sieltä jae 11. Tämän konferenssin teema on Jeesus Kristus, Herra minun parantajani. Mikä mahtava, mahtava teema, johonka saamme kiinnittää katseemme Jeesus Kristus tänään. Ja täällä sanotaan Luukkaan evankeliumissa 11. jae. Ihmiset saivat kuitenkin tietää, missä hän oli, ja lähtivät hänen peräänsä. Jeesus antoi heidän tulla luokseen. Hän puhui heille Jumalan valtakunnasta ja paransi kaikki, jotka olivat avun tarpeessa. Kenelle Jeesuksen apu kohdennettiin? Se kohdennettiin kaikille. Hän puhui heille Jumalan valtakunnasta ja paransi kaikki. Sanotaan yhteen ääneen kaikki. Jeesuksen sydän ja myötätunto oli kaikkia kohtaan. Se sanotaan useita kertoja evankeliumin teksteissä. Kaikki parannettiin, kaikki, kaikki, kaikki. Ja jos tutkit evankeliumin tekstejä kriittisesti, niin tulet huomaamaan, että kaikki, jotka tulivat Jeesuksen luokse hakien apua, saivat Jeesukselta avun. Tällainen Jeesus meillä on. Jeesus kohtasi kaikkia, mutta hän kohtasi myös yhden ihmisen. Markuksen evankeliumi 10. luku. Ja sieltä jae 46 ja siitä eteenpäin vähän pomppien. Tien vieressä istui sokea kerjäläinen Bartimaios, Timajoksen poika. Hän alkoi huutaa, Jeesus, Daavidin poika, armahda minua. Jakeesta 51. Mitä haluat minun tekevän sinulle? Jeesus kysyi. Sokea vastasi, Rabbuuni, anna minulle näköni. Silloin Jeesus sanoi hänelle, mene, uskosi on parantanut sinut. Samassa mies sai näkönsä takaisin ja hän lähti kulkemaan Jeesuksen mukana. Jeesus siis vastaa tälle sokealle, mene, uskosi on parantanut sinut. Tiedätkö, usko on keskeinen elementti, joka vaikuttaa Jumalan valtakunnassa. Usko on yliluonnollinen ymmärrys siitä, mitä Jumala haluaa tehdä. Usko ei ole sinun omavoimainen yrityksesi.
Se ei ole sinun loistava puristuksesi tai karismaatikkojen upea halleluja huuto, joka on opittu huutamaan oikeassa kohdassa. Usko on jotain, josta Pietari sanoi apostolien teoissa 3:6, että usko, jonka Jeesus antaa, sanotaan yhteen ääneen, usko, jonka sanokaa vielä, usko. Usko, jonka Jeesus antaa. Ja se vapauttaa meidät suorittamisesta. Se vapauttaa meidät iloon. Se vapauttaa semmoisen uskon elämän ja pyhän hengen energian. Se on täynnä ilmavuutta, sellaista ihanaa elämää. Se vapauttaa Jumalan maailman toimimaan. Ja tämä usko on tänä iltana tarjolla sinulla, ystäväni. Jeesus kohtasi kaikki. Jeesus kohtasi yhden ihmisen. Jeesus kohtasi myös vihollisen sitoman, mielenterveysongelmaisen. Luukkaan evankeliumi 8. luku. Kahdeksas luku, jae 27. Kun Jeesus nousi rannalle, häntä vastaan tuli kaupungista mies, jota vaivasivat pahat henget. Jakeessa 28. Jeesuksen nähdessään hän parkaisi, heittäytyi hänen eteensä ja huusi kovalla äänellä, mitä sinä minusta tahdot, Jeesus, korkeimman Jumalan poika? Minä pyydän, älä kiduta minua. Jakeessa 30. Mikä sinun nimesi on, kysyi Jeesus. Mies vastasi, legioona, sillä häneen oli mennyt monta pahaa henkeä. Jae 33. Silloin henget lähtivät miehestä ja menivät sikoihin. Jae 35. Mies istui Jeesuksen jalkojen juuressa, vaatteet yllään ja täydessä järjessään. Mies, joka oli ollut legioonan, demonihenkien, riivaajahenkien sitoma, istuu vaatteet yllään ja täydessä järjessään. Ja nyt meidän tarkoituksemme ei ole vähätellä lääkäreitä, psykologeja, terapeutteja, mutta me puhumme tänään täällä Jeesuksesta. Voitko sanoa aamenen siihen? Tämä mies istui täydessä järjessään. Jeesus on paras mielenterveysongelmien parantaja. Jeesus on tänä iltana sinun mielenterveysongelmasi parantaja, jos sinulla sellainen on. Jos sinun elämässäsi on masennuksen valta tai joku muu asia mielenterveyden alueella, hän on sinun vapauttajasi tänään. Ota vastaan tämä ilosanoma. Jeesus tahtoo viedä ihmisen vapautumisen ja parantumisen prosessiin elämässä. Ja me uskomme tähän Jeesukseen. Välillä se on tapahtunut niin, että hetkessä, niin kuin tämä mies, hetkessä hän parani. Toisten kohdalla se on prosessi. Jeesus kohtasi kaikki. Jeesus kohtasi yhden ihmisen, hän kohtasi vihollisen sitoman, mielenterveysongelmaisen, mutta hän kohtasi myös synnin sitoman, ihmissuhdeongelmaisen naisen. Johanneksen evankeliumi 8. luku. Johanneksen evankeliumi 8. luku, jae 4. Opettaja, tämä nainen on avion rikkoja. Hänet tavattiin itse teossa. Jae 10. Jeesus kohotti päänsä ja kysyi, nainen, missä ne kaikki ovat?
Eikö kukaan tuominnut sinua? Ei, Herra, nainen vastasi. Jeesus sanoi, en tuomitse minäkään, mene, äläkä enää syntiä tee. Äläkä enää tee syntiä. Jeesus kohtaa ihmissuhdeongelmaisen naisen, aviorikkojan, joka on tavattu itse teossa. Jostain kumman syystä sitä miestä ei tuotu paikalle, ja nainen oli kuitenkin haluttu tuoda. Vaikuttaa minusta jotenkin merkilliseltä. Mutta Jeesus kohtaa sen ihmisen syntisyyden ja käsittelee sen siinä tilanteessa. Se ihminen tulee kohdatuksi. Mene, äläkä enää tee syntiä. Sinunkin syntiongelmasi on käsitelty Golgatan ristinpuulla. Jeesuksen veri on käsitellyt sinun syntisi kaikkinensa. Ja puhdistus ja vapautuminen on tarjolla sinulle tänään Jeesuksen nimessä. Myös sinulle katsoja siellä. Jeesuksen veri on tämän universumin voimakkain vaikuttava tekijä. Se on valtava voima, joka vapauttaa ihmisen kirouksen vallasta. Voitko sanoa aamen? Jeesuksen veren voima on niin voimallinen, että kun sitä julistetaan, niin pimeyden voimat haluavat ulos ihmisen elämästä. Mä olen nähnyt sen omilla silmillä. Kun aletaan julistaa Jeesuksen veren voimaa, niin ihmiset, jotka on sidottuja, niin ne pahat henget lähtee ulos niistä ihmisistä. Ne lähtee tulemaan ulos. Tämä Jeesuksen veren voima vaikuttaa tässä salissa juuri nyt Jeesuksen nimessä. Tämä Jeesuksen veren vapauttava voima on juuri nyt tarjolla sinua varten, että sinun syntiongelmasi käsitellään tässä hetkessä. Sinä voit olla vapaa syyllisyydestäsi juuri nyt. Viides ryhmä, jota Jeesus kohtaa, ovat mieleltään raskautetut. Matteuksen evankeliumi 11. luku. Jae 28. Tulkaa minun luokseni, kaikki te työn ja kuormien uuvuttamat. Minä annan teille levon. Oletko sinä kuormien uuvuttama? Oletko sinä alas painettu, raskautettu, väsytetty, uuvutettu, alas painettu? Tänä iltana Kristus on sinua varten. Tänään Kristus tarjoaa sinulle sitä iestä, joka on kevyt kantaa. Sinun ei tarvitse enää kantaa sitä raskasta iestä, joka on sinun ylläsi ollut. Valtava myötätunto Kristuksen sydämeltä tulee sinua kohti juuri nyt Jeesuksen nimessä. Jeesus siis kohtasi näitä ryhmiä. Hän oli erikoistunut ihmisiin. Hän kantoi meidän syntimme ja meidän sairautemme ruumiissaan, ja hän lahjoitti meille pelastuksen. Hän lahjoitti meille parantumisen, joka on hänen ruumiinsa kautta, kun hän on kantanut, hänen veressään, joka on vuodatettu. Ja tämä on se ilosanoma, joka tänään julistetaan sinulle, ystäväni. Kristus on jo tehnyt tämän työn. Jos tämä työ on tehty meidän elämässä, niin minkä tähden meillä sitten on ongelmia
parantumisen alueella. Miksi ei tapahdukaan sitä ihmettä? Miksi meillä on ongelmia eheytymisen alueella, vapautumisen alueella? Miksi emme saakaan apua siihen ihmissuhdeongelmaan, niin kuin tällä naisella oli, kun Jeesuksen luokse hänet tuotiin, aviorikoksesta syytettynä? Miksi meillä on ongelmia henkisellä puolella ja raskautta? Miksi meillä on ongelmia mielenterveyden alueella? Jos kaikki on jo hankittu meille ristin puulla, niin eikö kaikki pitäisi tulla niin kuin manulle illallinen? Avataan Johanneksen evankeliumi 15. luku. Nyt me sukellamme syvään päätyyn. Johanneksen evankeliumi 15. luku ja sieltä jae 5. Muuten mä haluan sanoa teille TV-katsojat, että kunnioitetaan Elävät virrat -seurakunnan työtä ja pastori Jarno Piipposen työtä ja hoidetaan yhdessä tämän tapahtuman kulut. 22 000 euroa. Sopiiko näin? Minä olen viinipuu, te olette oksat. Se, joka pysyy minussa ja jossa minä pysyn, tuottaa paljon hedelmää. Ilman minua te ette saa aikaan mitään. Jae 7. Jos te pysytte minussa ja minun sanani pysyvät teissä, voitte pyytää mitä ikinä haluatte ja te saatte sen. Nämä kaksi jaetta. Toisessa puhutaan viinipuusta, viinipuun oksista ja sanotaan, että se joka pysyy minussa, Kristuksessa, ja jossa minä pysyn, tuottaa paljon hedelmää. Ilman minua te ette saa aikaan mitään. Ja jakeessa 7, jos te pysytte minussa ja minun sanani pysyvät teissä, voitte pyytää mitä ikinä haluatte ja te saatte sen. Nyt se hengellinen salaisuus liittyen siihen, että miten voi nähdä, että Jumala toimisi enemmän sun elämäsi kohdalla. Haluatko kokea sitä, että Jumala toimii enemmän? Se hengellinen salaisuus on piirretty näihin kahteen jakeeseen. Kyllä, Kristus on tehnyt sen työn. Hän on ristillä hankkinut sen työn. Hän kärsi meidän tähtemme. Mutta hän kutsuu meitä armonsa kautta pysymään hänessä. Ottamaan vastaan siitä viinipuun rungosta jatkuvasti Kristuselämää. Hän kutsuu meitä läheisyyteensä, hänen pyhään läsnäolonsa, jossa Jumalan tuli vaikuttaa. Hän kutsuu meitä läheisyyteen, jossa meidän elämässä syntyy jatkuva ja toistuva rukouselämä. Hän kutsuu meitä laittamaan pois rukoilemattomuuden muurit, lainatakseni Antero Laukkasta, ja hengellisen laiskuuden esteet. Hän kutsuu meitä ylistyksen elämään. Hän kutsuu meitä kylpemään Jumalan sanassa jatkuvasti ja toistuvasti, lukemalla, kuuntelemalla. Hän kutsuu meitä seurakuntayhteyteen, eläviin seurakuntiin, jossa me saadaan vahvistua koinonia yhteydestä. Hän kutsuu meitä paastoon. Hän kutsuu meitä jättämään välillä syöminen pois
jotta hän saisi murrettua meidän sydäntämme. Hän kutsuu meitä murtumaan. Hän kutsuu meitä janoon. Enää en elä minä, vaan Kristus minussa. Hän kutsuu meitä läheisyyteen itsensä kanssa, ensirakkauteen, polttavaan ensirakkauteen. Tiedätte, kun monesti todistetaan, että kun ihmiset on tullut uskoon, niin niiden uskon alkuvaiheessa on ollut semmoinen oikein ensirakkauden vaihe. Kuinka moni on kuullut näitä todistuksia? Mä en tykkää niistä yhtään. Mä en tykkää siitä, että mun ensirakkaus pitäisi loppua. Mä haluan olla edelleen rakastunut Jeesukseen enemmän kuin viime viikolla. Jeesus vetää sinua läheisyyteesi, mutta valinta on sinun. Hän kutsuu sinua radikaaliin elämäntapaan, jossa päivittäin ja jatkuvasti ja toistuvasti sä olet kiinnitettynä tähän viinipuuhun, josta virtaa valtava elämä sinun elämääsi. Hän kutsuu sinua Matteus 6:33, etsikää ennen kaikkea Jumalan valtakuntaa, niin kaikki muu teille annetaan. Milloin tulisi etsiä Jumalan valtakuntaa? Aamullako, illallako, maanantaina? Milloin se ensi on? Se on ennen kaikkea. Se on aamulla, se on päivällä, se on illalla, se on jatkuvasti. Se on hengellinen salaisuus, jonka Jumala kätkee niitä varten, jotka etsivät häntä. Nyt Jumalalla on varattuna erityinen tarkoitus sun jokaista päivääsi varten, mutta hän salaa sen niitä varten, jotka etsivät häntä. Se on hengellinen salaisuus. Hengellisen elämän voitot eivät tule jatkuvasti vaan vahingossa. Vaikka Anne sanoi, että armosta, kyllä, mutta me haluamme vaeltaa Kristuksen kanssa. Tämä Jumalan valtakunnan salaisuus annetaan niille, jotka herkeämättä etsivät sitä. Jotka ovat valmiita laittamaan pois kaiken muun ja etsimään Jumalan valtakuntaa. Tiesitkö, että Jumalalla on erityinen suunnitelma sinun tiistaipäivääsi varten? Mutta miksi niin moni kristitty näyttää menevän ikuisuuteen ilman, että kunnolla ymmärtää, mistä siinä on kyse? Tämän Jumalan valtakunnan yksi keskeinen elementti on Jumalan tuli, josta Johannes Kastaja sanoi, hän kastaa teidät pyhällä hengellä ja tulella. Tämä pyhän hengen tuli on jotain, mitä rakastan valtavan paljon. Se tuli on saanut minut liikkeelle. Se tuli on vienyt minua eri puolille maailmaa. Se tuli on vienyt minua Nigeriaan, Intiaan, Yhdysvaltoihin, Viroon, Ruotsiin, Venäjälle. Se tuli on jotain, joka palaa minun luissani. Mun ympärillä olevat ihmiset ei välttämättä aina ymmärrä, mikä tuolla Jantusella on. Mutta se tuli palaa mun luissani, niin kuin profeetta sanoo. Se polttaa mun sisimmässäni. Ja on valtava etuoikeus elää tämän tulen kanssa. Herra kutsuu meitä tekemään parannuksen. Hän kutsuu meitä ensirakkauteen, joka ei lopu. Joka ei ollut vain alkuhuuma,
vaan joka on elämää, jatkuvaa elämää Kristuksen kanssa. Voitko maistaa sen? Voitko kokea sen? Muutamia vuosia sitten olin lähetysmatkalla Nigeriassa. Olen tehnyt sinne 3 matkaa ja tämä oli niistä toinen matka. Ja sen matkan lopussa mua ajetaan autolla 1,5 tunnin päähän Worin kaupungista, mikä on noin 4 miljoonan ihmisen kaupunki. Matka oli ollut hyvää, Jumala oli toiminut. Ja silloin kun mua ajetaan sinne minulle täysin tuntemattomaan paikkaan, niin siinä autossa istuessani tunnen semmoisen valtavan janon, joka ihmisillä on siinä paikassa, mihin olen menossa. Oletko Helke kokenut koskaan sellaista? Joo. Mä tunnen mun sisimmässäni, että siellä odotetaan tätä puhujamiestä, jota nekään ei tiedä, kuka se on. En usko, että oli mainokset ehtinyt mennä edeltä. Ja sitten kun mä menen sinne, mä kuulen, että tämä seurakunta on rukoillut ja paastonnut, että Jumala ilmestyisi, kun sinne tulee tämmöinen valkoinen saarnamies. Ja siellä me sitten ylistetään ja julistan evankeliumia. Ja käymme Samin kanssa, joka oli mun ylistyksen johtajana, niin käydään ylistämään siinä Jeesusta. Ja siinä kun me ylistetään, niin ihan semmoinen pähkähullu ajatus tulee mun mieleeni. Ja yhtään kertaa sen jälkeen mä en ole tällä tavalla sitä kertonut, niin kuin mä sen kerron teille nytten. Nimittäin apostolien teot 4. luku jae 30, kun seurakunta rukoilee voimaa, niin ne sanoivat näin, että ojenna kätesi niin, että sairaat paranevat, että tapahtuu tunnustekoja ja ihmeitä pyhän palvelijan Jeesuksen nimessä. Ojenna kätesi. Ojenna kätesi. Ja nyt kun Jumala ojentaa kätensä, niin se on paljon enemmän kuin joku palvelulahja. Silloin Jumalan käsi, Jumalan kirkkaus tulee kokonaisen seurakunnan ylle. Tulee katsojan ylle. Ja kun me alettiin siinä kokouksessa siellä Nigeriassa rukoilemaan, niin tämän sanan pohjalta aloin julistamaan, että nyt sairaita paranee koko siinä salissa. Että Jumala ojentaa kätensä sen paikan ylle. Ja tapahtuu parantumisia, tapahtuu vapautumisia, Jumalan asioita tapahtuu kaikkialla ihmisten elämässä. Haluaisitko, että Jumala tekisi sen tänään täällä? On kyse jostakin enemmästä kuin siitä, että parantumisen armolahja toimii, tai uskon lahja toimii, tai tiedon sanat toimivat. On kyse siitä, että Jumala itse ojentaa kätensä ja koskettaa ihmisiä. Wow. Tänne tuli enkeleitä. Oi, tunnetteko ilmapiiri muuttu? Ihan sähköinen ilmapiiri tuli yhtäkkiä. Noustaan ylös. Halleluja. Jeesus, sinä olet täällä. Ylistysryhmä.
Herra, mä haluan kiittää tästä ilmapiiristä, joka syntyi. Ja nyt mä, ystävä, sanon sinulle, että avaa sydämesi Jumalan kirkkauden kosketukselle. Nyt me rukoilemme tässä hetkessä yhdestä sydämestä, että Jumala, yhdestä sydämestä, sinun tulee yhtyä tähän rukoukseen. Me rukoilemme, että Jumala ojentaa kätensä tämän paikan ylle, niin että sairaat paranevat. Niin että ihmiset vapautuvat siitä, mikä sitoo heitä. Niin että mielenterveyden ongelmat paranevat tässä hetkessä. Niin että ihmissuhdeongelmat tapahtuu lukkojen avautumista Jeesuksen nimessä. Ainut, mitä sinun tulee tässä hetkessä tehdä, on laittaa uskosi Jeesukseen. Usko, jonka Jeesus vaikuttaa. Herra, mä kiitän siitä, mitä sinä teit siellä Vorin kaupungissa, lähikaupungissa. Ja kun mä rukoilin, niin kaikkialla siinä salissa alkoi tapahtumaan parantumisen ihmeitä. Kaikkialla siinä salissa Jumalan kirkkaus tuli sen salin ylle. Ihmiset alkoivat parantumaan omilla paikoillansa. Jumalan parantava voima, Jumalan ihmeitä tekevä voima laskettiin sen paikan ylle. Myös sinun yllesi siellä kotona. Älä jää tästä hetkestä paitsi. Herra, mä kiitän sinun enkeleistä, jotka hebrealaiskirjeen mukaan ovat palvelevia henkiä. Ja mä rukoilen, enkelit, palvelkaa. Herra, lähetä enkelisi palvelemaan sinun pyhiäsi tässä hetkessä. Koskettamaan, tekemään, tuomaan lahjoja, kaikkea sitä, mitä sinä haluat tehdä. Herra, näet, että olen julistanut sinun sanasi. Nyt vahvista sanasi sitä seuraavien merkkien kautta Jeesuksen nimessä. Halleluja. Mikä lausu on mielessä? Onko tämä kirkkauden Herra? En minä tiedä. Halleluja. Nyt me palvotaan hetki Jeesusta. Janina, ole hyvä. Avataan sydät, annetaan Jumalan kirkkauden laskeutua, Jumalan ihmeitä tekevä voima laskeutua tähän paikkaan, Jeesuksen nimessä. Hyvää
Herra, ojenna kätesi Jeesuksen nimessä. Ojenna kirkkautesi Jeesuksen nimessä. Ja nyt ystävä, kun koet, että tulee kuumottava olo tai Pyhän Hengen voima, niin aktivoi uskosi. Ala liikuttamaan sitä paikkaa, joka on ollut sairas, kipeä. Tai jos se on joku muu alue, ala kiittämään Jeesusta. Tässä hetkessä, juuri nyt, aktivoi uskosi. Aktivoi uskosi juuri nyt Jeesuksen nimessä. Halleluja. Nyt Jumalan tuli on monien teidän yllänne. Jos Jumalan tuli on sun ylläsi, niin tule tänne lavan reunalle nytten. Tule nopeasti. Sä koet, että Jumalan tuli on sinun ylläsi. Tulkaa tänne näin lavan reunalle. Sitten me tarvii muutaman kokousavustajan. Jumalan tuli on tullut sun ylläsi, se polttaa. Tule tänne lavan reunalle nytten Jeesuksen nimessä. Kokousavustajia. Samppa. Pasi. Ota vastaan. Ota vastaan, Jumalan tuli. Nyt. Nosta kädet Herran puoleen. Jumalan tuli. Tulkaa seuraava. Kokousavustajia tarvitaan. Seuraava. Tule. Jumalan tuli. Seuraava. Jumalan tuli on sun yllä. Nyt. Nosta kädet. Jumalan tuli. Nyt. Siinä. Seuraava. Jumalan tuli on sun yllä. Nosta kädet. Siinä. Halleluja. Nostakaa kädet ylös. Jumalan tuli jokaisen teidän ylle nyt Jeesuksen nimessä. Nyt Jeesuksen nimessä. Jumalan tuli. Jumalan tuli. Nyt siinä. Nyt sinun yllesi. Jumalan tuli siinä. Nyt siinä. Ystävät, täällä on ihmeiden ilmapiiri. Täällä on ihmeiden ilmapiiri. Kotona, ota vastaan Jumalan käsi. Jumalan käsi sinun sairautesi ylle. Sinun mielenterveytesi ylle. Nyt Jeesuksen nimessä. Kuinka moni teistä kokee, että sun ruumiissa on tapahtunut jotain parantumista?
Jotain on tapahtunut sun ruumiissa tai sun mielessä. Selkeä muutos. Jumalan tuli on sun yllä. Tai jotain on tapahtunut. Tule tänne lavan reunalle kertomaan se pastoreille ja työntekijöille. Jotain on tapahtunut ja sä haluat todistaa siitä, että Jeesus tekee sun elämässäsi juuri nyt jotain. Halleluja. Sä haluat todistaa, jotain tapahtuu sun elämässäsi. Ole rohkea, tule todistamaan. Siellä kotona, jotain Jumala on tehnyt, lähetä siitä raportti nyt. Kirjoita sähköposti, kerro mitä Jeesus nyt tekee sun kohdalla. Saataisko toinen mikrofoni? Kerro, mitä tai minkälaisen kivun kanssa tulit tänne? Joo, eli mä oon ollut etätöissä nyt 1,5 vuotta ja ergonomisti tosi huono tehdä kotisohvalla töitä. Ja mä oon kärsinyt, siis mulla on ollut koko tää alalonkka tosi kipeä. Täällä on ihan mieletön pyhä henki. Ja kiitos Herralle. Siis mä tärisen. Mua on niin, siis niin hyvä. Niin hyvä olla. Mitä se on? Pyhän Hengen voima on täällä. Ota vastaan. Ota vastaan parantuminen, vapautuminen. Nyt Jeesuksen nimessä. Usko, jonka Jeesus vaikuttaa. Kuka on, onko joku muu? Jos sinulla on todistus, tule kertomaan se nytten. Hallelujaa. Tämä on mahtavaa, mitä Pyhän Hengen tuli tekee tässä paikassa. Se, miten Jumalan voima koskettaa ihmisiä. Tuu kertomaan, miltä se tuntuu. Miltä se tuntuu? No, hyvältä tuntuu, että mulla itsellä oli häpeää, mutta se vaan poistui. Kuka sen teki? Jeesus Kristus. Voitko suositella? Voin suositella kaikille. Ja se on oikeastaan mun kutsu evankeliumin työ, mutta mä oon vähän himmailu, kato kun hävettää. Joo. Mutta ei hävetä enää. Haluatko lisää? Nosta kädet Herran puoleen. Nyt kaikki ojennetaan kädet hänen puoleen. Jumala, lähetä tämä mies. Siinä se on. Lähetä tämä mies. Jeesus on täällä. Jeesus on täällä. Jumalan tuli on sun yllä. Ota vastaan. Joo, hengitä sisään. Hengitä sisään. Joo. Kun Jumala ojentaa kätensä, niin hänen kirkkautensa alkaa koskettamaan ihmisiä kaikkialla. Se ilmapiiri, ystävät, on täällä. Avaat vaan sydämesi. Käännyt hänen puoleensa. Huuda häntä hänen puoleensa. Huuda hänen puoleensa. Huuda hänen puoleensa. Anna sen tulla ulos sun sisältä. Se jano, mikä sun sisällä on. Sakaria, Rakaria, Rakaria, Sakaria, Rakaria, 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 Rakaria,
Jumalan tuli. Nyt! Ilona. Halleluja. Ojennetaan kädet Ilonan puoleen. Herra, me rukoillaan. Lähetä tämä nainen. Halleluja. Miisu, nosta kädet ylös. Menkää siihen Miisun taakse. Me rukoilemme, Herra, lähetä tämä nainen. Koko ylistystanssiryhmä, nostakaa kädet ylös. Herra, lähetä tämä ryhmä. Lähetä tämä ryhmä. Kyllä.